Fitsi. Fits. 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 Kerro tunnelma. Tunnelma on semmonen, että Iiro ja Juho on vitun tylsiä. Tänne nukkuu. Ai jaa. Sami. Mikä on tunnelma? Ihan perseestä. Hui saatana. Miksi? Santeri. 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 Mikä on fiilis? Mä luulen, että toi kertoo kaiken. Ota, pistä äänityksen päälle. No kohta lähtee. No, alkaa ihan alusta siitä harmonia. Okei, hetki pieni. Ei siis niinku ne alkaa. Oota hetki pieni. Täällä on joku hieno nauhoitus tässä menossa. No niin, kohta lähtee. Noniin. Vittu, moi! No nyt me lauletaan sulle laulu. Kuuntele. Pieni hiljaisuus. No niin, ole hiljaa. Hei. No niin. Is that how I working at the deadline? Okei. Saatana se Sit sä vaan, että Anus vittu! Anus vittu! Anus vittu! Vittu. Kitarapas. Aha, joo. Jumalauta. Sormi. Perkele! Wow! Saamukukko. Periaatteessa Pertti meni kauppaan. Osti sieltä kananmunia. Periaatteessa Pertti meni kotiin. Kananmunia. Ja söi niitä kananmunia. Musiikki äänitti jälkeenpäin kananmunan keitosta. Tuppasi sen YouTubeen. Periaatteessa Pertti meni äitinsä luokseen. Nyt riitti pojalle. Äitiään. Pertti oli iloinen äitinsä spermat isänsä naamalle. Muiskutti Pertti. Pertti oli iloinen poika. Hänen siskonsa tuli siihen väliin. Hän sanoi, että tämä on moraalitonta. Periaatteessa Pertti nussi siskoansa myös. Ja sisko oli myös iloinen. Naisia isänsä. Iloisia myös. Koko perhettä oli nussi. Periaatteessa Pertti. Sä näet niinku itsestäsi saatanan kamerasta. Huomenta. Huomenta. huomenta whoever you are. Kyllä se on periaatteessa. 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 Brothers from a different mother. Let's
Tuut sä nyt dokumentoimaan, kun mä käyn? Mitä? Näin. Let's play like brothers do. Let's play. Let's play like brothers do. Let's play. Let's play. Ruudikon keikka, jee! Ulkoasutkin samat, niin. Ja kaikki. Mulla ei oo koskaan mitään takaa. Se on kova. Se on kenen kamera? Oot jo huomannut, että se on kenkä? Mä otin sinne vähän äsken. Joo, kato. Mietin, että kuka tän on nauttanut, mutta mä olin vaan ihan sama. Brothers. We are brothers. Brothers from a different father. Joo, mä katsoin vähän silleen, että kelailin ja katsoin. Mä mikä tää on? Mä ajattelin, että no joku kuvasi mun puolesta. Toinen kenkä. Tää on sitä bileistä. Brothers from a different mother. Together we can play. Like brothers do. Like brothers do. Ei oo yhtään homobiisi. Ei oo. Siis ei minkäänlaista messakeä, että tää voisi olla niinku homoseksuaalista tai mitään. Siis perkele. Homoseksuaalista tai... Tää vaan yksi alkaa Tänne jo. host koko ajan tippuu alas. Mä en tiedä. Minulla on se maaginen taipumus. Se on varmaan Tää biisi lähtee soimaan, niin se on vittu Daffi. joo, heti homous herää saman tien alkaa. Eikö se oo sitä vaan? Nimen naisen auraa. Ihan. Ihan sinun aurassa. Vitun mahtava laite kyllä. Heitä siis se vibraatto täysin, sit lähtee upea ääni silloin. Oi! Kiitoksia. Olette loistavia. Thank you.